Loistavaa perjantaita teille kaikille. Me ollaan täällä Chidanen ja Jusnuksen kanssa ottamassa selvää, kumpi on Hardpointin voittaja. Morjesta Jussi. Hyvää päivää. Mikäs taktiikka on tänään käsillä? Millä lähdetään liikenteeseen? Aika paha kysymys. Mä tykkään ottaa Hardpointia itse semmosena kaikki tekevänä miehenä. Mä vähän pyörin missä sattuu, tapan ihmisiä, mutta mä en tiedä miten se yksin lähtee. Mä en ikinä testannut yksin sitä, että se taas vähän jännittää, mutta eikä se ole kohta selville, että miten peli päättyy. No niin, kuulostaa loistavalta. Siirrytään eteenpäin. Chidane, itse jalkapallon mestari. Milläs me tänään lähdetään liikenteeseen voittamaan Jussi? No siis niinkin yksinkertainen taktiikka, että pelataan pointtiin ja käytetään taktikalit hyvin ja voitetaan sillä Jussi tänään. No niin, kuulostaa hyvältä. Kumpikin aboutti rallaa samantasoisia pelaajia. Lähdetään katsomaan, ottamaan miehestä mittaa ja nähdään, että mitä tapahtuu. Laittakaas pojat meitsi mutelle. Yes. Selkeä. No niin. Näin. Jussi. Chilli. Onni. Jes, kummatkin on mutella. Lähdetään kattoo, mitä käy. Kerron ensin tiedoksi, että Jusnus on Jussi. Joo. Joo. Mä en ikinä heitä sitä. Enkä mä käytä mun taktiillakaan melkein ikinä. Okei, ihan perinteisellä hakataan ovet rikki ja sit sieltä lähtee naattia. Jussi ottaa isot tamaket, Onnilla on tieto missä Jussi on. Jussi jää pitämään portaita, nappaa nyt saitin viereen. Ei pidä saittia, nyt ottaa saitin haltuun. Onni kiertää selästä, katsotaan miten käy. Pystyykö Jussi lukemaan tämän? Nyt näyttää pahasti siltä, että Onni pääsee selkään. Saa Jussista vaisun. Ja Jussi painaa! Jussi painaa ensimmäisellä tapolla eteenpäin. Tämä on loistavaa. Katsotaan miltä reittiä. Onni saa huonon spawnin, mutta lähtee juoksemaan näyttävästi sillan kautta. Katsotaan ottaako Jussi jonkun spotin. Menee makaamaan. Hyvän näköistä spottia. Vähän kyllä kierrona. Ei mitään tietoa. Ja pääseekö karkuun? Pääsee karkuun ja uudestaan lataamaan. Hyvän näköistä. Ja sieltä lähdetään selkään kiertämään. Ja Onnilla Jussi tus selästä. Jussi kattoo spotit. Tietää missä Onni on. Saa vaisun. Onni käy lataamassa vähän vauhtia. Onni pääsee saitille takaisin. Kiertää hyvään piiloon. Tietää. Yrittää lukea missä on. Käveleekö Jussi suoraan ansaan? Kävelee. Katsotaan. Oi ja Jussi vie tapun. Mä fumblasin toi ihan vitusti. Tää on taas sitten jos saa hyvän. No, Onni saa hyvän spawnin. Ei pistä pitkää spawnia, ihme kyllä. Tai Jussi ei lue yhtään selkää. Ja ei vittu se ollut siellä pointillena. En osannut olettaa kyllä yhtään. Onni ottaa viimeiset pisteet ja mutta ei saa spawni. Kumminkin spawni. Tää on ihan vitun hyvä kyllä pakko myöntää. Ja sieltä lähdetään sitten Jussi takoo mulla on vitusti matkaa täältä puolelta. Ja nyt koitetaan hämätä. Jussi näki missä menee. Ja katsotaan tapahtuuko. Oi. Ja Onni nappas. Mä oon ihan 1 HP. No ei sillä mitään väliä eikä aikana. Hyvän näköistä. Katsotaan vähän sieltä missä mennään. Jussi liikkuu sivusta. Katsotaan miten käy. Ja sieltä hyvin Jussi ottaa saitin haltuun. Tää olikin vitun tyhmä vetää toi pomppa. Jep. Musta tulee varsin ammattilaispeli saateen. Onni lähtee seuraava toiselta puolta mappia lähestymään. Jussi haslaa 40 pisteen johdolla. Pysyy päällä. Odottaa seuraavalla pointilla, antaa pisteet Jussille. Katsotaan, että tietääkö. Ja sieltä hyvät komssit. Ei tullut komsseja, Jussi pääsi karkuun naattia. Siellä, oi. Mitä vittu mä munasin mun aiemmin kyllä ihan täysin tossa. Se oli hyvä yritys Jussilta, mutta ei tarpeeksi ollut. Pääsee Jussi yrittämään saittia, katsotaan, että kuinka käy. Pakunta, oi, Onni kiri. Kiri kyllä hyvin. Nyt itse mitä tekisin on heittäisin tropisysteemi, mutta Onnilla ei ole sitä käytössä. Siellä on Dead Silence käytössä. Jussilla on tropisysteemi. Lähdetään vähän erikoista reittiä. 20 sekuntia aikaa.
Katsotaan lukeeko Onni tämän. Näyttäisi vähän lukevan. Katsotaan, sieltä näkyy. Päästäänkö lukemaan? Pieni osuma. Ja sinne. Chidane nyt pistää parastaan kyllä Kroppaan kieltä näytille. saan ihan just. Ja sitten kummallakin suhteellisen ok spawni. Katsotaan, että kumpi sieltä napsauttaa ensin. Napsauttaako kukaan? Chidanella on hyvä pääholdi. Kummallakin sama holdi ja Chidane vei Nähnyt mitä. voiton tällä kertaa. Katsotaan kun Jussi juoksee paikan päälle. Löytääkö. Chidanella on hyvä pito. Siellä näkyy Jussi. Saadaan yksi osuma Naatilla. Nyt ollaan todella lähellä. Hyvä haasto. Ja jäi. Meisin muna ihan vitun puolella. Nyt ollaan lähellä. Katsotaan, että millä spawnilla ja Chidane joutuu laittamaan itteensä likoon. Pitkällä spawnilla. En tiedä mihin Jussi kattoo tällä hetkellä. Vähän kyseenalainen temppu kyllä Jussilta. Siellä puolella just. Ja Onni lähtee pitämään pointtia ja luulee, että tietää missä se on, mutta nyt ei kyllä ole yhtään selässä pitoa. Vittu mikä spawni Oh my Mitä god. vittua? Ja Jussi Sä oot kerran edes joo. pettänyt meitsiä just. Joo. Vittu toi oli kusinen. Tietäspä. Mä olisin voinut tehdä finaalinkin sulle tossa. Tietäspä Jussi, Ei ole että mä mitään spektasin häntä. Humplasin ihan Miten voi- paskaksi. Miten voi fumblata noin pahasti? Mutta katsotaan miten käy. Chidane lähtee etsimään missä Jussi on. Pää näkyi. Ja sinne Vielä jäi. vitos jatkaa. Hyvällä 40 pisteen Seuraava johdolla mistä pihalle, kun Chidane. aurinko laskee muodista. Chidane tällä hetkellä. Nyt näyttää tulevan jotain asekontaktia. Katsotaan tietääkö Chidane mistä tullaan. Voi olla, että just kattoo väärään suuntaan. Ja nyt Jussi nappaa Arvasin, että tuut sieltä puolelta. pointin Se oli vaan haltuun. gamblet kummasta tuut. Mä olisin kyllä tonkin muna. Hyvä spawni Onnille. Katsotaan, että Tässä on yksi kilkä mä en pitää pointin loppuun. Vieläkin on 40 johto päällä. Ja sieltä hyvät komssit, missä Jussi on. Ja lähdetään seuraamaan. Okei. Jussi kattoo selkää. Hyvä veto Jussilta, pitää myöntää. Ja Toi oli nyt saadaan täydellinen hyvät lukeminen. pisteet. Nyt Jep. kuhan Onni saa. Just ei tätä spawnia, vaan olisi toivonut toista Jussin puolesta. Mutta hyvä Onnille. Ja siellä on trofi alhaalla. Mä en ikin käytä drophyyn. No, mä käytän nyt. Siellä annetaan... Vittua. Oho. Jussi Nöyrytys. Hiljaa, sä olit äsken mun 22. selässä. Ja taas hyvällä spawnilla liikenteeseen. Pitää myöntää, että nyt on ollut hyvät spawnit kyllä Chidanella käytössä. Vittu mä meinasin kuusta tonkin. Sinne jäi. Oli siinä vähän yrittämistä kyllä. Ja Jussi saa taas hyvän spawnin. Nyt toivotaan vaan, että Jussi juoksee suoraan uudelle. Mä näin jäi. Ja sieltä tuleekaan, niin katsotaan, että kuinka käy. Nyt ollaan lovina. Jussi Älä vittu makoile. Makoilehan. Katsotaan taas Jussi spawni. Ei saanut spawnia ja Onni pääsee pitämään. Oho! Onnilla onkin tietynlainen taktiikka tähän hommaan. Kuuleeko Jussi? Tietääkö Jussi aavistaa, missä Onni on? Ja sieltä napettiin pointti haltuun. Jussi ei ole yhtään selkää taas. Tiedäpä. Sieltä hyvää yrittämistä, mutta Chidane nappaa Vittu mikä voiton. ampumista. Nappaa voiton ja ottaa 20 liidi. Limukone taktiikka on hyvä. Lukeeko Jussi Naatilla sen? Ei lue. Heittää sen melkein pihalle. Ja sitten lähdetään. Ei lukenut. Vittu, mä olin ihan varma, että sä oot tossa puskan päällä. Hyvä aavistus. En mä kato, ei voi olla samassa paikassa. Mä olin 90% varma, että sä olit tossa. Ja sieltä Chidane ottaa Vittu melkein laaserit, jos pistät, 40 pisteen johdon. Lukee Jussin huomaa. Saadaan hyvää osumaa. Sieltä tulee Naatti. Nyt on Chidane yhdellä pisteellä. Kummatkin on erittäin loveja. Sä oot sen takana. Sinne jäi. Sinne Tän jäi. Katsotaan Jussin yritys riteikata saitti. Oho! Siellä, hyvä. Ihan vitun stunees. Hyvä veto Jussilta. Erittäin hyvää ampumista. Katsotaan.
Onni saattaa taas pitkää spawnia, Jussilla on hyvä kulma käytössä. Mutta lukeeko Jussi tämän? Koittaa saada infoa, ei saa infoa. Zidane saa infon ja Jussi jää tielleen. Hyvä yritys. Vittu natsapakara välissä. Siinä on tommonen 40 pisteen johto. Vähän 4-5. Tästä on vaikea enää nousta. Vaikea enää nousta, kunhan nyt vaan pitäis tota pointtia. Ottaako Jussi Zidanen vastaan? Ei huomaa. Ja napsauttaako... Oho! Nopea refleksi kyllä, pakko myöntää. Nyt oli sen verran kova veto, etten pysynyt edes itse mukana. Häh? Näinkö sä mut aikaisemmin? Tää oli hullu kyllä sitten. Pakko heittää lähdetään kattoo, että siellä on taas samassa pisteessä ja... Oho! Ja Jussi kaivertaa itselleen reitin ja... Hyvät pisteet. Katsotaan, että kummalle puolelle spawnataan, selkään spawnataan ja... Jussi ei taas ole yhtään mitään. Hyvää pyörimistä, saa infon ilman osumista. Todella huono naatti. Ja siinä jää loistoveto Jussilta. Yes sir. Katsotaan mistä spawnista 10 sekuntia vielä Jussilla Mennäs tuot taas lyriikoita. Ei voi heittää kobraa riisaneitten takia kyllä. Ja sinne jäi seinän taakse ja... Pattipaikka. Zidane lähtee ottamaan seuraavaa pointtia. Siinä taas on oivas tuni. Tää on mistä Jussi näki. Ja sieltä lähdetään poistamaan. Siinä on lähellä ollaan. Lähellä ollaan ja... Heitin just tuolta pommi. Onni nappaa Mä yritin pelaa sun spawnin pois tuolta päästä. Ja sitten katsotaan, lukeeko Jussi. Viikonloppu, nyt voin kuolla onnen lisää. Ei lue, tietää että on haaste päällä. Hyvä yritys Jussilta, mutta Zidane vie ja nyt taitaa olla aika tiukalla. Tiukalla tässä. Mä oon varma, että tää peli oli tässä. Katsotaan miten käy. Se on yksi gunfight vielä mitä on annettavana. Ja sieltä ei päästä enää, se on 5 sekuntia. Nyt pitäis saada kontestattua pois. Piippu näkyy. Ja sieltä Jussi vielä lähtee tasoittamaan. Se on seuraavasta pointista kiinni. Katsotaas. Nyt on selkää. Nyt vilkas. Ja siellä se näkyy. Mutta huomasiko Jussi tilanteen? Ei huomannut, sinne jäätiin pitämään. Kummatkin vetää toisiaan narusta. Ja... Se on siinä. Vittu mä näin sut. Mä olin ihan varmasti tuolla. Loistopisteet. Toivotaan spawnia. Ja ei. Taas ei saatu spawnia flipattua. Onkohan nää nyt jotenkin päivitetty? Katsotaan mitä Zidane lähtee purkamaan. Ja se on siinä. Onko siinä? Mä arvasin vittu, että sä skipit. Se taisi olla siinä. Se taisi olla siinä. Loistopeli Zidanelta ja loistopeli Jussilta. Mä oon ihan vitu ylpeä tohon tulokseen. Älä katso tuota heti loppuun. Se meni hyvin. Ei pelas kyllä hyvin. Mä otan odat muuten pois. Mä otin jo. Hyvin pelattu kummaltakin. Loistavaa vetoa. Siinä on 13-20. Hyvän näköistä pelaamista oli, pitää kyllä myöntää. Mutta Zidane tän vei. Ei ollut paljosta kiinni. Oli liian lähellä. Oli liian lähellä. Mitkäs on Jussin mielipiteet häviö? Mä oon ylpeä tästä häviöstä. Mulla oli tavoitteena 150 saada tohon. 222 ja kumminkin napsahti, että mä oon tosi ylpeä tosta tuloksesta. Ja mekin tosi olemme ylpeitä sinusta, Juhana. Kiitos. Onni. Mitäs on voittajan mielipiteet tähän peliin? Mitä meni ja mitä olisit voinut tehdä paremmin? No ois voinut tehdä paljon paremmin, ois voinut ampua paremmin. Kun on tuota Warzonea pelannut, niin siinä on vähän erinää jutut, niin ei oikein lähtenyt toi ampuminen, mut ois voinut vähän lukea muutaman tilanteen paremmin ja niin edelleen. Noniin. Ideahan on oikeesti Warzone platta. Joo. Mä en oo Crimsonis. Joo, mäkin on platta 3. Hei, älkää huoliko, kukaan meistä ei epäily hetkeäkään. Mutta hei, se oli tällä kertaa tässä. Otetaan kohta uudestaan. Kerran. Etkä sä muuten tätä spektannut siinä vaiheessa, kun mä sokasin ihan paskaksi. Joo, spektasin. Ja se on kaikki tallennettu videolle. Saatana. Hei, kiitos paljon katsojat. Nähdään ensi kerralla. Ciao. Kiitos teille.